Tervetuloa Sailing Aventuran pariin. Tässä jaksossa pääsemme aloittamaan kotimatkaa Ruotsin Askersundista kotisatamamme Kokkolaan. Hiljusten tapaan mitään ei tapahdu ilman kommelluksia ja viivästyksiä. Jos vielä on jäänyt epäselväksi, uusi veneemme on Beneteau First 38. Tervetuloa mukaan! Meitä ei haittaa, vaikka laittaisit videon paussille ja tukisit meitä tilaamalla kanavalla. Jos olet jo tilaaja, kiitän nöyrästi kunniasta. Ensimmäiset kerran on nyt öljyt tarkastanut vaihelaatikosta ja koneesta. Tänään lähdetään eteenpäin Pohjois-Vetteniä tutkimaan. Katsotaan, mitenkä matka jatkuu. On molemmat irti. Niin, sitten lähdetään. Ensimmäinen itsenäinen veneen siirto alkaa. Pieniä paniekinomaisia piirteitä on havaittu. Käännytään perä tonne kohta. Kääntää. Pidä sinä siitä kulmasta tuolta. Minä vähän turhan läheltä. Kokemuksemme veneen hallinnasta rajoittuu 6 kauden ajeluun Aventuralla, joka on 24-jalkainen eli 7 metriä. Tokihan olen elämässäni potkuriveneitäkin ajanut. Ollaan tässä jarruttamassa ja tullaan sitten uudestaan. Lähdetään eteenpäin. Joo. Tossa aika matala. Jo vaihe päällä. Otetaan ensiksi tämä kiinnittäytyminen tonne taipuriin ja mietitään sitten sitä kiinnittämistä jokin.
Sanoa, mamma näytä metrimääriä, jos pystyt. Siinä heti vasemmalla. Yritän tulla mahdollisimman poikittain. Paljon matkaa. En. Virhe oli käyttää tässä kevyesti pakkia vauhdin hidastamiseen. Meidän veneen peräpotkuri kävelee oikealle. Me ajaudutaan. On liian vähän otetaan pakkia. Niin. Uudestaan. Otetaan keula sinne laituriin ja sitten siirretään siinä. Onneksi pääsääntöisesti aina voi lähestymisen keskeyttää ja yrittää uudestaan viisaampana. Tullaanko liian lujaa? Häh? Täällä on pakki heti. Ei voida sitten, me lähdetään tuonne. Virheestä oppineena käytin pakkia reilummin, jolloin vauhti hidastuu ja potkurikävely pienenee. Joo, aika äkkiä kiinni ja sitten otetaan perä. No johonkin nyt vaan. Silleen, että pysyy. Joo. Hyvä. Sitten sinne kiinni ja hirat pelä. Nyt se pitisi tulla sieltä kaiteen alta luonnollisesti se naru, mutta otetaan vielä kiinni siitä köydestä. Siitä köydestä kiinni, kun se tulee sinne kaiteen, niin pitää vaikkaa sitä. Hey! Åker ni nu? Yeah. Yes. Ja. Thank you. We need it. No niin, laita vaan päänsä. Ensiksi se hätäseissi varmaan ylös. Pyöräytät vähän vaan, niin sen pongahtaa sieltä ylös, ei kun silleen kevyesti pitäisi pyöräyttää. No kokeile. Sen pitäisi ihan silleen plonk, tälleen näin vaan kääntää sitä jompaa kumpaa suuntaan. Vai onko jossain joku pääkatkaisija? Ei pitäisi olla. En usko. Mä painan ne. Joo. Kuullaan kun se ottaa ilmaa tästä.
tästä näin ottaa ilmaa. Kuuluu. Tulee. Tai vasta. No, vettä nyt lähinnä. Ensimmäiset paskahommat tehty. Eli kannen läpi tyhjennys ensimmäistä kertaa koskaan. Ja myös ensimmäistä kertaa ajettiin itsenäisesti tähän laituriin kylkikiinnitykseen. Toisella yrityksellä jo uskallettiin tulla ihan kiinni asti. Mutta siinä se nyt pötköttelee, Suomi-lippu liehu. Tästä on hyvä lähteä. Penktin pitäisi tulla vielä heiluttelemaan hyvästit veneelle ja ehkä myös meille. There is one not connected wire here. Whoops. No niin, pari tuntia myöhemmin. Meidän piti lähteä 12, mutta kaikkihan ei mene aina niin kuin römsöissä. Autopilottiin ei tullut virtaa ja kaikuu ei saanut toimimaan ja kaikkea semmoista sähkövikaa. Autopilotin toimintahan oli meikäläisen vika ihan täysin. Elikkä olin laittanut joku ajatuspieru eilen illalla, kun kytkin sitä hupiakkua uutta, niin olin kytkenyt miinuksen plussaan ja plussan miinukseen, niin eihän tuo nyt voi silloin toimia. Sitä nyt hetken aikaa jäljitettiin johtoja ja mittailtiin mittarilla, että mikä ihme tässä on, mutta ei se vaan toimi. Toinen hassun hauska ongelma oli, että kun laitettiin starttiakkuun virta, eli voidaan käynnistää moottori, niin öljynpainesummeri rupesi saman tien huutamaan. Ja sitäkin metsästettiin hetken aikaa, että mikä ihme sen voi aiheuttaa, että mitä tässä on tehty väärin. Kunnes sitten selvisi, että tuossa hallintapaneelissa on semmonen yksi nappi, mistä kun vetää, niin sitten kun sinne virta tulee, niin sitten se rupeaa huutamaan. Eli siitä voi varmaankin testata sitten tuolla merellä, että oliko siinä nyt virtaa vai eikö siinä ollut virtaa tai mikä sen käyttötarkoitus nyt sitten ikinä on. Ei ole ihan täysin selvää meikäläiselle vielä tässä vaiheessa. Mutta nyt meillä rupeaa kaikki olemaan valmista. Kello on kohta 2. Ja kunhan myyjä tulee, vanha omistaja saapuu paikalle vielä, niin sitten päästään lähtemään. Ja tarkoitus oli, että kun päästään tuohon vähän ulkosalle, riippuen tuulen suunnasta, mitä se siellä on, niin kokeillaan vähän isoa, eli sitä ei ole vielä kertaakaan nostettu, niin katsotaan, että minkä näköinen se on ja kuinka se toimii. Bengt, hänen 2 tytärtään ja 2 lastenlasta tulivat vilkuttelemaan hyvästejä. Bon Vivant on ollut iso osa koko perheen elämää viimeiset 20 vuotta. Vaikeat hyvästit olivat lähellä.
Ja niin kotimatka alkoi. Bengtin kanssa sovimme tapaamisen vielä sunnuntaille Motalaan, josta Göta-kanavaretkemme alkoi. En vielä tässä vaiheessa tiennyt, että polkumme kohtaisi ennen sitäkin, mutta siitä lisää myöhemmin. Tämä herra oli rakennuttanut sen kirkon, mikä siellä Askersundin keskustan tai siinä sataman liepeillä oli. Hienoja pytingit. Tässä sitten mennään Lettenin pohjoissaaristoa kohti. Tällainen pieni jokireitti. Yksi korjattavia asioita tulevaisuuteen oli ohjauspaikan reunoilla olevat kaltevat pinnat. Ne ovat paikoin erittäin liukkaat. Siltojen alitukset on aina oma jännityksensä. Meillä sillan alituskorkeus 19 metriä ja tällä sillalla korkeutta 22. Oli mukava huomata, että veden väri alkoi muuttua. Odotin kovasti kirkkaita vesiä ja snorklailua. Tosin vesi oli 12 asteista, joten se laittoi kyllä kapuloita rattaisiin.
Määränpää me ensimmäiselle päivälle oli ihan nurkan takana, joten oli aikaa aloitella valmistelua. Toi noin. Siihen väliin. Tai sitten miten pitkästi se sininen ylettää. Katsotaan vähän. Tuossa on ainakin tollanen mänty tossa. On missä on jollaista kaaleita tuossa. Siihen. Siihen. Olisiko toi mänty aika hyvä kiinnityspiste? Siihen valmaa ylettää se sininenkin. No, käydään siinä lähestymässä ensiksi ja tässä näin. Miten meni? No käydään tiedustelemassa. Tullaan sitten takaisin ja toimitaan. Käydään lähestymässä yhden. No sä pääset siitä keulatasolta sinne rantaan. Suoraan siihen mäntyyn. Siinä on nuotiopaikkakin tuossa eessä. Näin jälkikäteen kun toimintaamme katselee, olisi ehkä ollut hyvä käydä rantautuminen läpi miehistön kanssa ennakkoon, jotta kaikilla olisi käsitys siitä, mitä teemme. Sun pitäisi olla sen verran kirkasta, että näkyy myös kivet, jos näkyy. Onko tässä kirkas? Katsotaanpa, mitä tästä tulee. Näyttääkö siltä, että onnistuu saman tien, että puotetaanko vaan ankkuri? Kato sinä se. Älä pääset se sinne vaan menemään. Sitten annakaa mennä sen. Kohta voit sitten ottaa kiinni siitä. No silleen, että tähän, että päästä vielä vähän. Ja sitten kohta voit ottaa sitä kiinni, että se tarraa. Miltä näyttää? 8 metriä vettä. No niin, pieppäs kiinni siitä. Tarrasti. Kiinni. No niin, hyvä, siis vaan päästät tasaisesti. Okei. Okay. Hyvä. Päästät vaan sinne, sitten kun äiti on rannassa. Herro. Joo, täällä sitä nyt oltais paikan nimeä, jota en muista. Ehkä se selviää tässä vielä hetken päästä, kun vilkastaa kartasta, mutta voisin äkkiseltään kuvitella, että vähän samanlaista kuin Turun saaristo. Mutta on hieno tunne. Ensimmäisellä kerralla ajattelin, että tehdään lähestymisajo tuohon noin ja sitten katselin, että no syvyyttä riittää ja Tiia sanoi keulalta, että ei ole mitään eessä ja näin edespäin, niin pudotettiin sitten jo ankkuria kerran heitolla maaliin. Ja
päästiin sitten maihin kiinni myös. Tässä sitä nyt sitten uuni on tulilla ja ruoan tekoa ja kohta syödään ja sitten pääsee nautiskelemaan lisää tästä hienoudesta. Eihän tää nyt siis niinku periaatteessa samankaltaista hyvinkin paljon kuin Päijänteellä, mutta tietysti aika paljon isommat vedet on täälläkin Vätternillä sitten mentävänä. Ja huomenna lähdetään Karlsborgin suuntaan. Sieltä löytyy tällainen saaristo kanssa siitä Karlsborgin pohjoispuolelta, minkä ainakin Instagramissa Sailing Ingrid Maria on tehnyt tutuksi sen saariston, niin käydään vilkaisemassa, miltä se näyttää. Mutta nyt nautiskellaan täällä ja tännehän nyt puksuteltiin koneella pelkästään vajaa 10 mailia, maksimissaan 15, mitä tänne oli matkaa. En nyt ole katsellut kelloa, että mitähän se mahtaa olla ja näin edespäin, että kuinka pauan meillä nyt sitten siinä meni, mutta noin 5 solmua puksuteltiin moottorilla 1600 kierrosta moottorista käytettiin, eli alle puolet kierrosreservistä, mutta hienosti tultiin. Se olisi juotava kuplajuoma loppuun, minkä Bengt, eli veneen entinen omistaja, oli jättänyt tuonne jääkaappiin. Sitä vielä tiraa on jäljellä. Eikö se ole hyvä juhlallisuusjuoma tässä ensimmäisen ankkuroinnin yhteydessä? No. Ja eilen kauppareissulla mietittiin, että mitä sitä ostellaan, ja ajattelin, että se asia valmiiksi paneerattuja possun pihvejä voisi olla ihan hyvä. No, minä olevinaan semmosia nappasin, mutta oli näköjään vaan yksi ateria. Herneet ja kaikki mukana. Sellaista se homekorvakivistön toiminta välillä on. Nyt löytyy peli meidän makkuun. Saas nähdä, mitä tästä tulee. Niin kuin kuvasta näkyy, niin Julia on käynyt uimassa. Kai se olisi vielä sitten lataussäädin vaihdettava tässä iltatuimaa. Ihan niin kuin tänään ei nyt olisi taas tarpeeksi ropailtu. Mutta joo, aurinkopaneelin säädintä. Täällä on tällainen 30 ampeerinen lataussäädin, joka on aika vanha. Ja kuvittelisin, että ei ole MPPT-säädin, vaan mikähän se lienee se toinen tyyppi oli, mutta saataisiin varmaan tällä Victronilla vähän enemmän noista paneeleista irti. Niin aina hyödyllisempiä, selvitään paremmin ilman sitten ulkoista latausta. Vaikka tokihan nykypäivänä, kun isketään dieseliaggregaatti päälle, niin silloinhan meillä virtaa rupesi riittämään. Että sinänsä parannus aikaisemmasta veneestä, että ei nyt äkkiseltään kuolla virran nälkään, vaikka aurinkopaneelit ei mitään tuottaskaan. Mutta ei kai siinä. Piuhaa irti ja niin edespäin. Näihin kuviin ja tunnelmiin on hyvä päättää tämä jakso. Seuraavassa jaksossa purjehditaan ja sää meitä vähän kiusaa, mutta matka jatkuu Vadstenaan juuri ennen myrskyä.
Kiitos, jos jaksoit katsoa tänne asti. Olisin erittäin kiitollinen, jos laittaisit kanavan tilaukseen. Se on ilmainen tapa meitä tukea.